Tämä on samanlainen kuin Aleksis Kiven kuolinmökki, että kukaan ei piitannut sitä ennen kuin viime hetkellä. Samanlaisessa pusikossa. Joo. Se on aluksi on tää voima. No, oi. Mieltä. Niin kuin kuoleman läpi. Siis tällaista on todistamassa vaan kerran eläessä tällaista löytämistä. Minkä lahjan se on niin kuin antaa. Onko näitä koskaan edes levitelty tällä tavalla? Ei. Näitä ei ole koskaan kukaan tiennyt, ne on tuolla pöly... Vallan hirryttävä liha koneista. Taas. Nyt sä alat tajuta vähän miten valtavasti. Niin, kato, mä luulin, että täällä ei ole mitään. Siinä on muuri. Joo. No, mutta näähän on ihan parhaita. Niin on, kuule. Musta tuntuu, että sen... Parhaimmat duunit on sen nuoruudessa. On. 65-60. Se on 60-luvun loppu. Hippi in Kittilä. Siis näitä ei tiedä kukaan koko Suomessa. Joo. Sä oot nähnyt näin silloin, kun... Niin, kun se teki näitä. Joo, joo. Et sä kävit ihan täällä... Joo, ja kato, nää on niitä, mitä siellä oli varmaan silloin siellä näyttelyssä. Silloin, kun mä oon tutustunut, niin nämä on ollut niitä hommia. Me ollaan tutustuttu just 66 tai 7. Bacon esimerkiksi. Nämä on luultavasti näitä Jantte. Sehän luki Jantten laki, Sandemousia sillä. Kuolema, missä on sinun otasi? Aha. Pahvi, tämä on sitä samaa, mikä joo. Toi yksi sinun tuon kanssa sisällä. Mutta huomaatko, kun näitä levittelee, niin eikö tämä ole niin valtava kauneuselämys? On. Niin kuin muotoa ja väriä ja nerokkuutta, piha täynnä. Tärkeänä rakkaus oli himoa. Joo. Just toi. Vähän niin kuin Raamatun lausetta. Niin kuin Kallen oma uudelleen syntymä. Että oli hän näki niin kuin unia ja tämmöisiä makavereja. Että se on tavallaan hänen äiti, mutta sitten se on kuitenkin niin kuin... Vaisko? Spermat valuu ja sitten hän syntyy. Kaikki sukupuolet on edellä samassa. Niin. Meillä on tommosia kuvitelmia. Eikö se? Eihän ihminen ole koskaan fantasioissaan. Sieltäkään itse kukaan täysin. Esimerkiksi seksuaalista identiteettiä täysin varmasti fantasioissaan. Ehkä kaikissa ole vähän kaikkea. Niin no. Se on vaan monia. Nyt kysyi, onko tämä taitettu. Eihän tästä... Olen saanut sanoa muistossa nimeen, kun sanoin sanotaan, ilman muuta. Kyrvästä lentää verta. Niin. Tässä on tämä itsensä hirttäytyjä. Niin. Ja toivekunni on sun iso kala. Joo, se on täällä sitten isona versiona. Okei, täysillä. Ja vielä varjotina se. Niin. Mikä korppikotka, mikä hän lentää. Niin se odottelee, että niin. Tulee valmista. Se oli luutonta lihaa. Kalle hyvin pieni.
Tässä on oman kuvien. Joo. 200 kun sitä tehdään, mitä sanoit? Niitä on loputtomasti. Ja jokainen on ihan erilainen. Tässä on itse viikaten mies Kalle. Niin. Ja vähän Kallon muodot näkyy. Niin. Ja vähän tämmöistä Andy Warhol-lukkia. Niin ja sitten tässä on jossain ihan paikalla. Joo. Hienoja värejä. Ja runkataan. Niin. Runkataan niin koko... Koko ajan. Koko historia. Kaikki he olivat runkkareita, se tähän sanoi. Haavoittunut henkeni. Katsotaan se vaan. Huuko Simpeleikä? Sitä se on, joo. Onko se myös Tyko Sallista? Kyllä hän ihaili Tyko Sallista. Se on esimerkiksi tässä, kun nämä juopot remuaa. Joo. Siinä ollaan vauhdissa. Ne on Kalle Jytkyt. Tenumiesten illanvietto tai yönvietto. Tässä on Kullervo. Muistat Kalevalasta varmaan. Kullervo ei saatu tapettua. Maailman voima. Kaide. Kiitos paljon. Se on Adolf Hitlerin lause. Maailman voimakkaiden kiertopalkinto. Niin kuin ihanne maisema. Siinä on hänen se ateliemekki, Getsemane. Sitten täällä on tää julma maailma ympärillä. Tätä vaan passee vähän tätä. Joo. Tää on musta yksi hienompi. Kato. Kuolema saapuu kokoukseen. Täällä. Menee. Mut kuolema niinku positiivisena voimana, että se raivaa tietä. Kummallisessa niin kun... jotenkin tämän naunan. Se on tullut kotoiselta kaverilta. Nyt se on tuossa Dokata. Joka on meidän kaikkien kiintelijänä. Tää on tää kondyktööri, kato saapuu. Täällä on jo liput tarkistettu, mutta heillä on vielä sekunti ennen. Tarkistus, niin. Että tämä on niin päätyä Kittilän yöelämä. Sekin on niin saatinen pikku porvallinen, niin hirveän kyllä, että olla jopa. Kriitikko katsoi. Joo, monokkeli. Tämä on yksi naapurin mies. Siinä on tämä päätyä, kriitikko katsoo. Kato. Kysyttävä tai sen muista. Tässä tää on itse kulttuurisilmä. Kato miten ihmisiä kiinnostaa nuoret. Niin kuin sanotaan, että kauhean... Pitäis olla, että minun hävet taidovat kirjani. Se on niin minua, tulee niin minun syvältä minusta. Ja minä koen ihan niin kuin melkein sama häpeä tunne kuin veisi oman paskaansa torille ihmisille. Katsokaa tätä minun paskaani. Se on niin minua. No joo. Panteri. Joo, täytyy vahvistaa tehdä leukoja hampaan. Tässä on kaikki nämä. Onhan osa valmistakin, mutta ne on kaikki materiaalia. Thank you.
tuollahan missä se oli se minun taulia siellä näyttelyssä? Siellä oli ne feministit käynyt, kun ne oli nähnyt minun taulua. Taulut, niin ne oli käynyt sen kimppuun. Joo, että tuommoista saatanaa naisen halveksi. Niin kuin tällaista? Eikö siis niitä isoja tauluja? Mä en muista. Joo, on tommosia. Aivan niin jossa, joo. Niin siellä kellarissa jossain. Mutta ne ei lukenut niitä tekstejä mitään. Ei, tietysti. Ei, ne kävi sen omistajan kimppuun. Mä tein tämmösen naaman. Tuolla lastenhoitajakoulussa. Sille. Eihän erota. Kaikki on taide. Kemin taidemuseon johtaja, se vähän suuttui mulle, että ei kaikki ole. Se semmoinen lehdistötilaisuus, niin se sanoi siellä. Ei ole kaikki taidetta. Mä sitten sä et olekaan taiteilija, niin taiteilijoilla on kaikki materiaali ja taiteilija.